No niin poika, säkin pääset kaupungin parhaaseen strippibaariin. Tarjoilija, pari vodkaa jäällä. Milloin tänne saadaan jotain viihdykettä, hä? Bella on tulossa. Tuuri, olette juuri voittaneet illan tämän meidän ihanan Bellan kanssa. Meillähän kävi hyvä tuuri tänä iltana, mutta mä en halua olla Bellan kanssa samaan aikaan sun kanssa, niin sä saat mennä ekana. Tule. Se oli mies.